Kyllä nyt tämä Mystery Duel pitää voittaa. Voi ei! Ei, siellä se menee. Pitää odottaa oikeata hetkeä. Ja näin pukki voittaa! Kämppääminen on nopee! Ei voi voittaa, pukki ei kuule äänsä! Ai ai! No niin, aika näyttää kummalla on! Ui, riikinku! No joo! Ei! Pukki haluaisi nähdä, että miten hän ampui! Pukki on ovelampi tällä kertaa. Ei vittu! Vitu vittu! Pukki yllättää, ampuu perseeseen vittu. Koska Pukkikin on nyt pakko voittaa. Camp forever! Yks HP vittu! Please kuole, please kuole! No niin, nyt yks! Ei vittu, ei! Mä voitin! Mä voitin! Yes, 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 yes! Mitä? Ei! Niin ei vittu, tää ei loppunut vielä, ei! Oho, pukki on ovella. Ei voi voi, et pärjää! Pukki osaa meditaatiot! Punkki. Ei no niin! Pukin aika näyttää, kuka on miehisimmistä mies! Ai voi voi, lähtyks se pois? Ai, nyt tuli kyllä vähän paamaako, mutta ihan sama pukki halus lahjan! Ai, Pukin taidot näyttää! Katsokaa joulupukin voimaa! Kun Pukki tietää, että siellä on paska, niin oi siitä vaan ja... Hoi, hoi, hi, ho, hi, ho, hi, hoi, hi, ho! Pukki on iloinen! Lahja tänne, no niin.